vaatii semmoista kilpailuhenkisyyttä, että on tänne lähtenyt ja pääsee näyttämään se oma ammattiosaamisensa. Taitojakisoissa korostuu ehkä tämä asiakaspalvelu ja myyntitaidot, miten sä lisämyyntiä teet ja huolehdit asiakkaista. Nopeat päätöksenteot, yleinen osaaminen, kuinka nopeasti saat kamat kasaan ja kuvausvalmiuteen. No se luovuus ja sellainen kekseliäisyys ja esiintymistaito. Minussa asuu sellainen kilpailuhenki koko ajan ja nyt ihana kun sen pääsi taas käyttämään. Ja varsinkin kun pärjää, niin sit se vaan kasvaa ja sit se jotenkin motivoi entistä enemmän. Ettei vaan vähän kilpailisi ja pyrkisi parhaaseen näissä kilpailuissa, vaan siellä työelämässäkin, että olisi paras.